Hakuruuttu, matkustus Hakametsää viimeistä kertaa Ässien paidassa ja liigaotteluun. Minkälaisia tunnelmia matsista? Hieno fiilis tulla takaisin pelaamaan ja koita tulla ottamaan joukkoon. Minkälaisia asioita pyrit tekemään, jotta pystyt sanomaan pelin jälkeen, että olet ottanut joukkuetta? No hyvä kahden suunnan pelaamista, että luotettava puolustussuunta ja sitten tuottava maalipaikka hyökkäysalue. No miltä on tuntunut katsoa pelejä sivusta? Se on varmaan aina aika raastavaa. Minkälaisia havaintoja olet tehnyt näistä viime peleistä? No joo, on se raskasta, että ei sitä koskaan. Paljon jännittävämpää se on katsoa kuin pelata, että ei siitä kyllä nauti, mutta ei siinä mitään. Pari viikkoa meni huilatessa ja nyt pääsee taas pelaamaan. No Hakametsän jäähalli on tietenkin sulle erittäin tuttu paikka, oot siellä pelannut myös kotijoukkueen riveissä. Minkälaisia muistoja ja ajatuksia siitä paikasta? No totta kai se on aika legendaarinen jäähalli ja on joita ihan hyviä muistoja, mutta sitten huonompiakin muistoja. Hieno juttu päästä huomenna pelaamaan sinne ja tehdä siitä yksi hyvä muisto vielä. Minkälainen ottelu on odotuksessa? No mitä mä oon kattonut, niin Ilves pelaa aika semmoista nykyaikaista kiekkoa, että kova vauhtinen ja meidän pitää mennä sinne haastamaan heidät ja puolustamaan hyvin ja sitä kautta päästään hyökkäämään. Kiitokset haastattelusta ja tsemppiä matsiin, Aku. Kiitos.